Tervetuloa viimeisen tekoälyä arkijärjellä sarjan pariin. Tänään puheissa se, minkälainen meidän tulevaisuuden työpäivä voisi olla ja minkälaiselta se tulevaisuus näyttää, jos tekoäly tulisi meidän työpariksi. Mä voisin ainakin välittömästi ulkoistaa rutiinihommista kalenteroinnin koneille, eli Siri etsi seuraava yhteinen lounasaika Maria Ritolan kanssa ja varapöytä. Tänään keskustelussa siis Iirisaajin perustaja Maria Ritola, tervetuloa. Kiitos. Sekä tietokirjailija Antti Merilehto, tervetuloa. Kiitos paljon. Hei Antti, sä oot kirjoittanut palkitun kirjan tekoälystä johtajille. Minkälaisia tehtäviä toimia me voidaan nyt jo ulkoistaa älykkäille koneille? Upea kysymys, koska se on nyt jo, mitä on nyt totta. Se on mun tärkeä hahmottaa. Monet niistä tehtävistä on rutiininomaisia toistuvia. Eli se, että kun me puhutaan tekoälystä, hyvin usein me puhutaan koneoppimisesta. Ja tänä päivänä suurin osa koneoppimisesta on sitä, että me annetaan koneelle esimerkkejä, opetetaan ja näin kone oppii. Niin meillä pitää olla toistuvia esimerkkejä. Se voi olla vaikkapa, että meillä on dataa siitä, me tiedetään, että minkä tyyppiset asiakkaat ostaa tai minkä tyyppiset yritykset, joille me myydään, jättää laskut maksamatta, ja tämä, että me saadaan ennuste. Et ne on hyvin konkreettisia asioita, toistuvia. Mun lempi esimerkki tästä on ehkä semmoinen, mikä saattaa kuulostaa yllättävältä, on se, että jokaisessa suomalaisessa poliisiautossa on tekoälyä. Siis siellä on, kun poliisiauto ajaa, niin siellä on kamera, joka kuvaa kaikki rekisterikilvet. Se on itse asiassa tämä teknologia, mitä siinä käytetään, on alun perin Oulussa kehitettyä. Mutta idea on se, että poliisiauto ajaa, niin vastaan tulevat, edellä ajavat, katsotaan, onko siellä sellaisia asioita, mitkä poliisia kiinnostaa, eli katsastamatta tai verot maksamatta tai auton omistaja on semmoinen henkilö, ketä halutaan puhutella. Ja se tekee automaattisen haun, eli että siellä ei enää aikaisemmin konstaapeli hakkas siellä sitten, mikä se oli, ja sitten voi olla se vähän se valintaprosessikin oli erilainen, että no tuolla on noin halpa auto, se on varmaan rikollinen. Mutta nyt sitä kameraa ei kiinnosta, se kuvaa kaikki. Ja tavallaan tämä on mun mielestä upea esimerkki sen takia, että tässä tekoäly on apuäly. Se auttaa konstaapeliä tarkastelemaan sit muita asioita. Eli jos sanotaan, niin se laskee kognitiivista kuormaa, on helpompaa olla ihminen, kun ei tarvitse tehdä niitä koneen töitä. Eli tässä on jo yksi esimerkki siitä, että minkälainen tekoäly voisi olla työparina poliisille. Se on sitä tänä päivänä. Maria Ritola, teillä on Iiris AI, joka toimii tutkijan työparina. Mitä se konkreettisesti tekee tutkijan apuna? No, työpari on itse asiassa hyvä käsite sen vuoksi, että se on juuri sitä. Eli mitä Iiris AI tekee on, että se auttaa tutkijoita puoliautomoimaan sellaista tärkeää osaa tutkimusprosessissa kuin kirjallisuuskatsaus. Eli kaikkien tutkimushankkeiden alkuvaiheessa tutkijan täytyy käydä lävitse olemassa oleva tutkimus siihen aihepiiriin liittyen. Ja tämä on ollut hyvin pitkälti manuaalinen, eli niin kuin käsin tehtävä työ tähän mennessä. Klassisesti tämmöisen kirjallisuuskatsauksen kesto saattaa olla 3–6 kuukautta. Ja me löydettiin, että meidän tämmöisen tutkimuksen pohjalta, että Iiriksen avulla sen työn voi tehdä 80% nopeammin ilman, että siinä laadussa tarvii tinkiä. Eli tämä on esimerkki siitä, miten hyvin spesifi tehtävä voidaan puoliautomoida. Ei tarkoita sitä, että tekoäly tekee kaiken tutkijalle, vaan tämä tarkoittaa nimenomaan sitä, että tutkijan täytyy olla aktiivisesti edelleenkin osana tätä työtä, mutta sitä ei tarvitse käydä niin kuin tutkimuspapereita yksityiskohtaisesti jokaista yksi kerrallaan lävitse, vaan kone auttaa juurikin siinä tehtävässä. Näissä molemmissa esimerkkeissä poliisin ja tutkijan työssä tavallaan se kone auttaa prosessoimaan sitä dataa, mutta sitten ihminen kuitenkin edelleen tekee ne päätökset, eikö vaan? Korostuuko meillä jatkossa sitten sellaiset ihmistaidot kuin johtajuus tai analyysi, konteksti, tämän tyyppiset taidot? Mä näkisin, kun mä oon Iiris AI:ta käyttänyt esimerkkinä usein, niin mun mielestä vaikka tutkijalla niin korostuu se tutkijuus. Eli että jos jonkun asian niin pystyy tekemään, että aikaisemmin se vei 10 viikkoa ja nyt se vie 2 viikkoa, niin paljonko siinä jää aikaa sellaiseen olla tutkija, olla yhteydessä muihin tutkijoihin eri puolilta ja hyödyntää jo sitä olemassa olevaa siinä ihan omassa työssään. Ja minusta tämä on se olennainen asia, että jos miettii, mä tykkään aina viedä konkretiaa, mutta että sulla on joku asia, mistä saat 80% alennusta hinnasta. Siis ei 8%, vaan 80. Ja tämä on tämä
minkä takia mä oon niin innoissani tästä, on se, että kun jos katsotaan vaikka Jeff Dean, Google Brainin vetäjä, totesi, että he on pystynyt, kun dataa on enemmän, laskentateho on enemmän, niin he on pystynyt auttamaan tutkijoita niin, että se tietyn tutkimuksen läpivientiaika on sadasosa aiemmasta. Niin miten me hyödynnetään sitä? Meidän tutkijat he on käynyt pitkään kouluja, meillä kaikilla on toivottavasti jonkunnäköinen work-life balance, niin et miten pystyy hyödyntämään sitä omaa osaamistaan? Tähän hyödyntämiseen liittyen on älyttömän tärkeää, että kun niitä työkaluja käytetään, niin tiedetään, että mistä niissä on itse asiassa kyse. Ja tämä usein itse asiassa vaatii sitä, että me mennään ja harjoitellaan käyttämistä. Eli työkalut, usein kun tämä paradigma, nämä työkalut on hyvin erilaisia verrattuna aiempiin työkaluihin, niin se vaatii sitä, että itse asiassa istutaan alas ja testataan useampaan otteeseen, että mistä tässä onkaan kyse. Ja ainoastaan sillä tavalla voidaan ymmärtää, että millaisia päätöksiä tämän työkalun avulla voidaan tehdä ja mitä tästä työkalusta tai näistä tuloksista ei voida päätellä. Ja tämä on tärkeää just nyt, kun näitä uusia työkaluja alkaa olla käytettävissä yhä enemmän ja enemmän, että me ihmiset ymmärretään, että hei, meidän täytyy itse asiassa olla itse tässä mukana, jotta me päästään hyödyntämään sitä mahdollisuutta, mitä nyt vaikka se 80% tuo, että sitä siihen ei pystytä pääsemään ilman, että siinä on taustalla tämmöinen niin kuin kokeilu ja testaus. Suosittelet sä Antti samaa niin kuin muille bisnespuolella, että pitäisi vaan kokeilla ja ottaa tavallaan niitä koneoppimisen työkaluja käyttöön rohkeasti erilaisissa yrityksissä? Tänään. Kun ihminen katsoo, mehän ollaan aamu-tv:ssä, niin kun ihminen katsoo, niin tänään ottaa jonkun työparin ja lähtee kokeilemaan, koska yksi harvoja asioita, mistä datan kanssa työskentelevät ihmiset on samaa mieltä, on se, että ensimmäiset koneoppimisen projektit, niin niistä suurin osa siitä projektista menee datan kaivamisen siiloista, se, että ei juuri teidän yrityksessä, muissa yrityksissä sisäpolitiikkaa, että joku piilottelee sitä dataa, koska tieto on valtaa. Ja se, että me putsataan sitä, rikastetaan, ja vasta se viimeinen 10% on koneoppimista. Niin jos me ei olla tehty koneoppimisen harjoituksia aikaisemmin, niin me ei tiedetä, missä meidän pitää olla parempia. Ja sitten tähän tulee vielä se, että kun välillä mä oon kiertänyt myöskin Suomea laajasti, niin puhuit, että mä oon jollekin yrittäjille puhumassa tietyssä kaupungissa, niin et ruvetkaa tekemään yhdessä. Just noin. Koska silloin te opitte kavereilta, hei, että noi teki näin, ja nyt me pystytäänkin toi rikastamaan tämä tieto. Niin, mutta ellei me tehdä näitä kokeiluja, niin me ei tiedetä, mitä meidän pitää tehdä. Ja tämä on se ehkä, mä näen, että tämä on osalle vaikea juuri sen takia, että kun meidän aidosti pitää tehdä jotakin, mistä me ei tiedetä. No jos ajatellaan ihan vähän laajemmassa kontekstissa tällä niin kuin yhteiskuntatasolla, niin työ on usein myös liitoksissa aina ihmisten toimeentuloon, niin mitä te ajattelette siitä, että mitä meidän pitäisi nyt ajatella siitä, että tässä murrosvaiheessa pidetään huoli, että ihmisten toimeentulo myös säilyy? No ensimmäinen steppi tässä varmaan on se, että ymmärretään, että minkä tyyppisiä tehtäviä tänä päivänä voidaan joko kokonaan automoida tai puoliautomoida. Ja tähän tarkoittaa sitä, että uuden tyyppisiä tehtäviä syntyy juurikin niiden automoitavien tehtävien ympärille, ja sitä pitää opetella. Eli älyttömän tärkeää on se, että me uudelleen kouluttaudutaan tässä vaiheessa. Ja se tapahtuu nimenomaan, jos palataan tähän edelliseen kysymykseen, niiden kokeilujen ja tekemisen kautta. No jos heitetään loppuun vielä hurja tulevaisuuden visio, niin miltä teidän työpäivät näyttää 10 vuoden päästä? No hoho. Ensinnäkin todella hyvä kysymys. En tiedä. Luulen. Mä luulen, että mä tuun olemaan siltikin turhautunut monissa erilaisissa tilanteissa ja olen sitä mieltä, että tämä kone ei nyt tee ollenkaan sitä, mitä minä haluan ja minä yritän sanoa, mutta sitten samaan aikaan mä luulen, että aika monet asiat on itse asiassa muuttunut ja kone on vapauttanut mun aikaa sellaisiin asioihin, missä mä oon oikeasti hyvä ja mikä mua aidosti motivoi. Hyvä vastaus. Mä uskon, että se mikä on samanlaista on ihmisten kanssa käyminen. Ja sitä kautta niin mä uskon, että jos mennään tämmöiseen joko-tai-maailmaan, että jos nyt saisi valita tähän uudelleenkoulutukseen, että pitäisikö kaikkien opetella koodaamaan, karikatyyri, vai pitäisikö kaikkien opetella empatiaa, niin mä oon jälkimmäisen kannalla, koska ne toistuvat tehtävät, tekoälyn työkalut tulee entistä helpommiksi työkaluiksi, joita ohjelmoijat pystyy käyttämään. Niin, mutta edelleen, miten mä toimin tässä yhteisössä, miten hyvin mä ymmärrän sua, mikä sulle on tärkeetä,
niin empatia ja sen hyödyntäminen, koska kone tekee ne koneelle kuuluvat työt, joita ihmiset tekee tänä päivänä, mutta mun näkemys ja niiden keskustelujen kautta, mitä mä käyn, niin ihmisen rooli on edelleen se ihmisen ja siinä kehittyminen, niin se on se olennainen. Ihanaa. Kiitos tästä keskustelusta. Tämä oli varsin inspiroivaa ja lennokasta. Hei, tässä oli meidän 10 jaksoa tekoälystä. Ollaan päästy katsomaan tulevaisuutta erilaisista perspektiiveistä. Toivottavasti te olette oppinut jotain. Mä oon ainakin oppinut valtavasti. Ja jos haluaa vielä kurkkailla lisää tulevaisuuden näkymiä, niin niitä voi ihmetellä Heurakassa 7 sisaruksen kanssa. Ja siellä seikkailee myös kertoja tekoäly Jennifer. Kiitos, antakaa palautetta ja moikka!